ottamaan kläppitrappi. Taputusansa. Vittu näit suomennaksi. Vittu näit suomennaksi. Taputusansa. Screw those guys. I'm racking my brain trying to think of a name for that diamond pony I bought. I was gonna call it Pistol Brains in honor of you, but that just feels immature. Hey, maybe Butt Stallion? Nah, that's even worse. I tell you what, I'll give it some more thought. Vittu. Pori? Butt Stallion. Great. Hei, Kauli. Mä kyllä tiedän just missä tiedostoissa on vai subtitle, että mä voisin alkaa suomentaa tätä peliä. Toi mut aika jes. Mä voisin ihan ajan kuvus mun peikki. Ja siinä ei niinku, ne on, tiedät sä just tekstitiedosta, ne ei niinku tiedä edes mitään kokoa, niin niiden lähe, jos mä teen se suomennoksi ja lähetän ne sulle, niin siin mä näin nyt 2 sekuntia siirtää. Tietysti. Sit sä vaan vedät sinne. Toi Handsome, perkele, Handsome Jack on vitsi, niin more immature kuin minä, jos mä oon kerran se nuori teini tässä näin. Jack on paljon lapsellisempi kuin minä. Ai. And open. Teini. I should probably clarify. The diamond horse. Pullistaa poski. Vittu. Say hello. Butt Stallion says hello. It's Boopin! Mä en muistellut tommosta kohtaa. Light the fuses, bitches! Boom. And his butter boom. I'm ready to blow! Toki mä haluaisin, jos mä suomentaisin ton, niin mä sanoisin, suomentaisin sen väärin, et sytyt, mikä on fuse? Siis fuse on niinku sytytyslanka, joo. Mä suomentaisin sen, että... Sulake. Sulake, sytyttäkää sulakkeet, huorat. Panna. Ai vittu. Synnyttäkää sulakkeet vuorot, olen valmis räjähtämään. Nyt mä oon aika pettynyt, ei tullu legendari. Mä oon ihan vitun pettynyt. I might have tried to stage a mutiny on Captain Flint's ship before the flash freeze, which explains why his men are currently beating the crap out of me, right guys? Shut up! Okay! Stop struggling. Niin positiivinen toi claptrap. Dediori. Hei, osasi se tuossa noikin. Et saa olla enää Dediori. Teriodori. Teriodori, niin. So, Claptrap's got a new friend, huh? I gotta say, I missed a little hunk of junk. Mä oon tässä sun robottis tappaa noin lentävät paskeaset ja juosta. Haudakas on niin hyvä spreadi. No niin. Ah, mä saan sekunnin, jos mun robotti tappaa jonkun. Niin, se on ihan vetunut opäkeltä. Necromancer. Hyvät musiikit loppu. Se on mitään kiva. Törkö! Törkö!
Törk. Mä oon varmaan pystynyt niissä malivaneiseksi, ne on ollut tällä aika hyvät. Malivaneet oli niitä elementtiaseet. No niissä on aina joku elementti kyllä. Mm-hmm. Ah, mulla on yksi käyttämä tuossa kilpailut. Fantastic. Fantastista. Kyllä. Fantastista, ajattelin. Kerrassaan hieno juttu. Kimppuun hyökkäs iso kahsa, bänditte ja flintin alla. Ne meinas tappaa meidät, mutta minä laitoin robottini. Ei nyt on laulut oikein. Fantastista, ajattelin. Kerrassaan hieno juttu. Aija. Nyt niinku räjättää itteni. Millä siis granaatilla? No ei kun tuolla mun räjähtävällä aseella ilmeisesti. Mitä vittu? Miten sä voit? Ei ne räjähtää. No jostain, mä otin damagea. Kokeile ampuu sun jalkoihin. Joo, otan mä damagea sieltä. Ah niin, siis ampuu tommosia granaattia. Joo joo, no silloin. Siis mun mielestä Starkue normaalisti ampuu niitä niinku projektaaleja, mitkä räjähtää, niin ne... Joo, jos on tommonen kivääri, niin sitten joo. Siis onks sulla nyt käyty se legendari? Oh. Niin siis se oli tapu. Joo. Ai. Sattuu! Nyt lähti saatana. Kill them all! Yks vaan taura ilosta. Tule robotti. Ei tarvi heitellä. Mulla on vittu ase, joka sylkee. Äkkiä, lisää. Niin, koska se mitään muuta olisi tehnyt kuin ootella. Be such a dick about it. Kaikki vaan levii kun tällä asella ampuu. All over the place like the lunch of Jokinen. Kyllä. No, loppuu kudetta, täytyy säästää. Just screw with a girl and a robot. What? Hell yes! You don't screw with the... What? Tää on aika hienoja juttuja. Oh. Robot one, ugly zero. Kato, mitäs? Kato! Näitkö sä mitä se teki? Mä? Nussi ees takas tos hississä. Okei, no hyvä ettei se nussinu pidempään, koska joskus se voi jäädä jumittaa, niin mittaa siihen sitten tu... alkaa peli alusta. It's a new torture dolls, boys! Let's turn up the heat! Captain Flint, burn, baby, burn. Pala, vauva, pala. Hmm. I'm so sorry, Captain Flint, sir. Please, don't burn me again. Aha. Nyt lähti. Ei
Uli vittu! No voi paska, niin koko ajan on helvitun liekkejä. Näin saman tien uudelleen liekkejä. Palankin mikään nyt takia mä oon mun tota vittu tuli aseella. Resist 1111. Jaa. Love you, bud. You're the most fearsome warrior this glacier has ever seen, pal. Bandittipys. Gimme that. Gimme that. Lärgani. Alright, now we just gotta get to my ship. There she is! Me mighty vessel! Jarvi be pirates now. Jar, nyt palaa wencheja, voi vitsi. Get on board me vessel, ye wenches. And kyllä. Now, to set sail for sanctuary! Let us set sail! Miten jätkä pääsee aina vittu expoissa samaan ohi? Mä en ymmärrä tota paskaa. Saat käsiä, mulle puuttui joku neljäsosa tommosta. Ai joo. En tii. Jätkä vittu expoilla. Bloodshots can stay in your hole. I see you! Awesome. Why don't you boys run on back to your camp? Oh, good idea. I think we'll just turn around and... They're hooked behind me close to them. Pandora is a violent and dangerous place. Sanctuary is slightly less so. Hei, tossa on Malivan. This machine will digitally construct a vehicle for you. Give it a try. Whoa, another threat! Damn it. Oh, sorry. Darn it. A man named Scooter controls these Catcherite machines. Hyvä, kun nää koneet aina pysäyttää tonne. Tois on tolitis silloin tolitis. Toi mun legendari on jo ihan paska. Kauan sekin vittu kestää. A fantastic day for capitalism. Freeze! Why are you free now? Tosta freezeist vielä se Arnold Schwarzenegger siinä Batmanilla kun... Chill. No toi vitun Batman ja Robin elokuva, missä on Arnold Schwarzenegger. No se siinä, chill, kaikki ne jää vitsi. Siis mä en tiedä, minkä... Mä sanon freeze, mä vaan. Niin. Kun sä teit sen sun skille. Mutta kun aina eri voislain. Niin. Wasn't my time! Tuli vaan mieleen sen vitun cool party! Chill! Stay cool! What killed the dinosaurs? The Ice Age! Niin vittu paljon jää vitsi. Ei ollut kyllä vittu mikään saatana jääkausi mikä niitä tarvitsee. No ehkä, mä en, no en kyllä itseasiassa tiedä DC Loressa, että onko DC Loressa vähän eri tavalla jot. Niin hyvin en tiedä. Executing phase shift. Rescinding lockdown. Welcome to Dr. Zed's portable... Wait a moment while I hack the Catcherite. If you got the money, I'll save you all dirt. Authorized user accepted. Enjoy the ride, and there's a pimento taco, a pimentaco, in the glove box. Cool. Try requesting another car. Buy from me.
wanna live. Beep, beep.